oikeuden jakajat. Mikko Juusola erotuomarina ja avustavina, liput kädessään Erik Hyöty sekä Antti Kemppinen. Kaikki valmista ja nyt me lähdetään sitten jännittämään tätä tärkeää ottelua, jossa on panoksena säilyminen tai siihen säilymiseen vaativat pisteet, jotka voivat avustaa sitten jatkossa, koska tämä on vielä aivan kesken tämä alempi loppusarja. Erikoistilanteet tänään suuressa merkityksessä. Totta kai pallo tulee sinne etutolpalle ja rima soi monta kertaa siellä puolustetaan maaliviivan päältä ja lopulta sinne kuitenkin pallo isketään. Siellä se pomppi, ensiksi rima ja sitten vielä Musa saa pallon putsattua pois maaliviivalta, mutta ei riitä. Pallo lopulta menee maaliin. Siellä on taas väkeä ja aurinkokin on pahasti siellä silmässä. Taas tulee pahan näköinen pallo, mutta tämä menee kuitenkin itsestään yli. Dieter heittää boksin sisään. Kiuru pyörii pallon kanssa. Milloin lähtee? Ei lähde keskitys, vaan tulee syöttö. Ja veto sinne tulee, mutta sivuun verkosta ohi. Salminen vetää sieltä. Sadat. Dieter lähtee röyhkeästi sinne leikkaamaan boksiin, mutta se röyhkeys jää. Ei jääkään vielä. Ei vielä jää. Ja veto. Hyvä veto. Todella nopea ja ärhäkkä veto. Rudi Dieterin jalasta. Hyvä. Hyvä pallo kyllä sinne linjan väliin. Oli hakusensa, mutta ei ihan viimeiseen asti mene läpi. Rantala tulee pallon kanssa. Heikkinen. Heikkisen veto menee maaliin! Näin Heikkinen tasoittaa Greinin aikaan ottelun 1-1. Ja näin upea pallonhallintajakso saa tuloksen. Ja tilastoihin merkitään maali Musalle ja 1-1. Ja maalintekijänä kaiken järjen mukaan oli Juho Heikkinen. Tainio ei pääse pallon kanssa oikeaan suuntaan etenemään. Nyt on Sadat boksissa! Mitä tekee Sadat? Veto ja upea torjunta! Sieltä tulee Sorsan näpit vastaan. Sieltä lähtee etenemään Musa aika tiheästä ja tiiviissä. Mies katraassa siellä mennään. Sadat nostaa, chippaa sinne ja hyvin lähtee pusku. Hieno on tilanne siitä, kun Fared Sadat tarjoilee puskupaikkaa. Rantala heittämään palloa. Sadat nyt. Ja Mahölttä kyllä repii siinä. Edelleen kuitenkin peli käy. Montala levittää Lakkamäelle laitaan. Lakkamäki chippaa, keskittää ja sitten Sadat! Ja noin! Kahteen yhteen! Fared Sadat pistää pallon maaliin! Ja upea alustus Joonas Lakkamäeltä! Ja tämä maali oli kyllä jo ilmassa kovaa painostusta. Ja niin tulee myöskin Olli Hakanpää mukaan tuulettamaan joukkueen kanssa. Eli tärkeää maalia ja Fared Sadat on tämän maalin tekijä. Höltä. Lähettää pallon sinne linjan väliin. Hakanpää tulee siinä kuitenkin ensimmäisenä, mutta nyt on ihan nälkäistä pelaajaa siellä. Hiltuselle taidetaan haluta näyttää korttia tästä tempusta kyllä. Hiltunen tulee liian nälkäisenä siihen hätyttelemään Hakanpäätä. Ja Hiltunen saa varoituksen. Jere Hiltunen. Hakanpää jää siihen vielä ja tarvitsee nyt huoltoa. Olkapäätä taitaa siellä pidellä tuossa äskeisessä. Valmiina laittamaan. Nyt on aika lailla samassa paikassa. Kaikki sitä palloa kärkkymässä. Pallo ilmoilee! Pallo liitelee ja kaartelee! Vaarallisen näköisesti sieltä. Sieltä lähtee vasuri ilmoille. Ineilien on siellä. Siellä on myös Hölttä! Mutta kuka siihen lopulta saa? Ei kukaan oikeastaan vetoa saa aikaiseksi. Tahvanainen. Lähteekö sieltä nyt Kultajalan veto sitten? Ei vielä. Ja sitten tulee hienosti väliin siihen. Juurikin Salminen ja sitten vapauttaa. Sadatin. Sadat on boksissa. Ja Sadat sieltä pallon maaliin. Koskinen ja Sadat lisäävät maalin johtoon. 3-1. Ja näin Musan Salama pitää tiukin käsi. Kolmesta pisteestä ja Sorsa heittää pallon taivaan tuuriin. Ei ole tyytyväinen omiensa, eikä varmaan omansakaan.
aika lailla valmista tämä alkaa kuitenkin olemaan tällä hetkellä tämän kolmen pisteen puolesta. Kaksi maalia vielä pitäisi tehdä tasapelin tulokseksi JIPon. Ja sekään ei tietenkään riittäisi, vaan kyllä tästä voitto pitää tulla. Se on tänään jo aika monta kertaa mainittu. Ja sieltä veto taivaan tuuliin. Tosiaan ei kannata lähteä vielä ruudun ääreltä pois, kun ottelu päättyy ja Musan Salama Pori ottaa 3-1. Voiton tänään elintärkeät pisteet joukkueelle JIPosta ja on totta kai helpottava tilanne kotijoukkueelle.